Nyt mennään ensimmäistä ajot ottaa skiduulla. Metriäkään en ole sille vielä ajanut. Kaverilla jännä tilanne, kun hän on tosiaan ammattikorkeassa opiskelemassa konetekniikkaa, niin lauantai päivällä, kun mä tätä videoa kuvaan, niin hänellä on tentti tunnin päästä lauantaina. Jotenkin on jännä juttu, mutta tarkoittaa sitä, että mä ajelen itekseni ja tuossa on tosiaan Rukalla paikallinen kelkkavuokraamo yrittäjä ja siellä olisi uutta kelkkaa koe ajettavana, niin ajattelin käydä vilkaseen. Ei vitsi, tää lähtee kyllä hienosti käyntiin, kun on tää sähköstartti ja 600 etekki kun kyseessä, niin yksi juttu, mistä skiduus tykkää ja lynksistä kans, kun näissä on toi avain, on samaan aikaan toi tappokatkaisijanaru. Polariksissahan ei yleensä ole vakiona sitä tappokatkaisijanarua ollenkaan, vaan niissä on perinteinen avain, niin paikoitellen vähän kehno juttu ehkä. Tarvii vielä hetki ajaa vähän rauhallisemmin, niin saisi koneeseen lämpöä. 10 700 tällä kelkalla on vasta ajettu, että se jonkin verran kilsaa, mutta periaatteessa koneen pitäisi sen 25 kestää. Vaan tää skidu paljon enemmän reittitykki kyllä kuin toi 800 switchback assaultti. Se on kuitenkin vähän semmonen niinku crossover jo. Että tää on ehkä vähän niinku crossoveri tääkin. Mutta ehkä enemmän niinku sporttipuolelle kääntyvä. Eli kun tää on tosiaan Renegade malli nimeltään skidu ja Backcountry on sit se varustelutaso, eli tässä on vähän korkeampi ohjaustanko ja olisiko vähän karkeampi matto, eli täällä pystyy myös umpisessakin jonkin verran menemään, jos tää tarjotus talvella käydä upottaa oikein kunnolla. On tää niinku heti alusta alkaen, niin vaikka tässä ei ole lisäsäiliöllisiä iskareita, niin tuntuu reitillä kuitenkin paljon miellyttävämmältä kuin Polaris, että on niissä varmaan alustan geometriassa vähän eroa ja tarvii laittaa kahvalämppärit vähän pienemmällä. Tässä on aika tehokkaat lämppärit selkeästi tässä skippaduussa. Niin kuin on tosiaan aikaisemminkin videolla maininnut, niin kyseinen kelkkavuokraamo yrittäjä niin järkkäs silloin vuosia sitten koeajomahdollisuuden täällä Rukalla ja siitähän tää kelkka innosta sitten lähti ja nyt mulla on kaksi omaa kelkkaa itselläni. Oli jo viime talvenakin, mulla oli se 600 RR, mikä tuli Motoelita ostettua ja hänelle mä sen myynkin sitten reilu vuosi myöhemmin takaisin ja sit tosiaan mulla on se 800 Syrpäkki assaultti ja nyt tällä kaudelle tuli tää skiduu. Lynksin olisin halunnut, mutta skiduu nyt on käytössä vastaava. Olisiko tää ehkä, voisiko sanoa, että niinku premium lynksi, että tässä on toi sähköstartti. Se on aika mukava. Tuo on tuo katteella vetokäynnistyskin, mutta eipä sitä tarvi, kun on hyvä akku, niin napista käyntiin. Tää skiduu on kyllä verrattuna Polarikseen jännä, että on olleskin aika korkea se tanko, mutta tässä pystyy melkein istualtaan koko ajan ajamaan. Se tässä ainakin on erona. Vaarallisia nämä mutkat, missä on vähän jäätä tossa. Vielä ei ihan tarvitse lisävaloa, että vaikka kello on tasan 12 videon kuvaushetkellä, niin alkaahan täällä joulukuussa olen pohjoisessa aika pimeetä, no on etelässäkin. Sitten ihanaa pientä pattia, niin ei tuo ainakaan kylmä. Ensi tuntuma on aika hyvä tällaiseen skiduuhun. Se ei tämä muuttu vanha kelkka, mutta tuntuu vielä aika lailla uudelta. Se on kuitenkin jo. Onko tää nyt, mikähän tää kori, onko tää nyt Rev XS vai mikähän tää kori tässä nyt oli? Tässä takanahan se tarsa lukee. On sillä on ainakin itellä jo riittävä uutta koria. Ja on se sillä on kontenttia kuitenkin kanavallekin, että kuitenkin vaan sillä on vähän, oho, täältähän tullaan leveästi. Revi vähän tän Rukan ympäristössä varoa, täällä on aika paljon ulkomaalaisikin turisteja, jotka ei oo ikinä kelkalla ajanut, niin ajolinjat kannattaa olla sellaiset mutkaan kun menee, niin mahdollisimman ulkona ja sitten vielä pienellä vauhilla, että jos sieltä tuleekin joku vasta. Niin, tää on tarpeeksi uusi kelkka, että tää on luotettava hyvä ajaa, mutta sen verran vanha ja käytetty, että on kuitenkin vähän semmoista pientä kontenttia. Uudet kelkat on totta kai hyviä, mutta onko siis ihan sellaista kontenttiarvoa kuitenkaan vielä YouTube, että näissä voi kuitenkin aina tulla pieniä vikoja ja pitää kuitenkin huolta aktiivisesti ja muut. Mukava olla tälleen vähän ennen joulusesonkia, kun ei ole myöskään liikaa porukkaa liikenteessä. Tässäkin menee joku hiihtoreitti, mutta sitten nämä vielä ei ole latu vielä tehty siihen. On makeeta hommaa ja hyvin tuntuu skidu menemään tämmöisessä pikkupatikossa. Patikko on tosiaan sitä, että kun on vähän monttua, niin monttun pohjalla painetaan kaasua ja himmataan sitten toisessa kohdin, niin se menee tämmöiselle patille, mutta patissakin on vähän se, että mitä kovempaa menisit, niin sitä mukavemmin se kelkka sit menee tällä skippaduukin, kun on tehty kuitenkin tällaiseenkin patikon hakkaamiseen.
kovempaa tää olis, mitä kovempaa täällä vois mennä. Mennään nyt rauhassa. Ei nyt vaan sattus mitään, kun ei kaveriikaan mukana tällä kertaa. Ja kyllä tää nyt on kolmas päivä putkeen, kun kelkalla ajan, niin alkaa pikkuhiljaa kropassa tuntumaan se, että se on tää fyysistä hommaa, kun moni vois sanoa videolta, että sen kun ajaa vaan, mutta ei tää GoPro ihan todellisuutta näytä, että minkälaista tää maasto on. Video näyttää ihan tasaiselta, mutta totuus on vähän toinen. Mutta tässäkin tällä hetkellä ajetaan sitä 60, mikä on se sallittu nopeus kelkkareitillä. Eli eihän se videolla näytä oikein yhtään miltään. Siitä vaan sitten ylittää ja kohta ollaankin kelkkavuokra mun pihassa, mistä löytyykin sitten X-Terrain. En tiedä vielä yhtään, että tuleeko nää eri videolle vai mitenkä. Omalla kelkalla kerkee varmasti ajamaan, mutta käydään ajamassa se uusi kova ajo, niin heti alkuun pois alta. Tänne vaan Lynx-rivi, eli Stella Polaris Adventures, paikan nimi kelkkavuokraamo. Hyvinhän se kulkee. Eihän tähän ollutkaan matka eikä mikään. Noniin, täältä löytyy tosiaan vuokrakelkkoa, jos mutta niitä vailla. X-Terrain ei vaikka kuinka. Aika söpöjä tommosia 600. Hienoja vehkeitä.